Perin hyvää päivää, arvoisat katsojat! Olemme kokoontuneet tähän videoon nyt suorittamaan huikean piikin mun kanavan kommenttikäyrissä 1700 tilaajan kunniaksi. Tämä on tilaaja giveaway PS4:llä, joten ilmoittautuminen suoritetaan kommentoimalla videon tuonne alemmas teidän PlayStation Network-tunnuksenne. Ja myöskin jotain muuta on sallittua siihen kommenttiin kirjoittaa. Seuraavaksi hyödytön välihuomautus. Ihanteellisen mielikuvituksen omaavat kirjoittavat jotain muuta kuin mukana. Ja voittajat valitaan arvonnalla, joka suoritetaan Twitchin striimissä. Samalla hämärällä keinolla kuin aikaisemminkin. Olen moraalisissa asioissa kuitenkin niin kiven kovan kasvoinen, että kaikki kyseenalaistus arvonnan oikeudenmukaisuudesta on ajan haaskausta. Jotenka Twitchissä nähdään sitten 1. marraskuuta kello 21 9 illalla. Hoidetaan nopeasti posalta. No niin, eli tässä giveawayssa on tietystä näkökulmasta katsottuna ylivoimaisesti parhaimmat kortit tarjolla, mitä on ikinä ollutkaan. Ja 1700 tilaajan vuoksi olen ottanut sen numeron 17, tietysti semmosen pelaaja, joka pelaa numerolla 17. Ja kaikkihan suomalaiset tietävät täsmälleen, että kenestä legendaarisesta pelaajasta on kyse. Wayne Simonsista! Simo on kerta kaikki sen jumalallinen pelaaja, jonka ranking-pisteet ovat 437,755 tuhannesosa desimaalia tarkkuudella, tai Simo-rankingien mukaan ÄÄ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 Ä